Diana Potin pisteet vaadituista liikkeistä alimmillaan 3.9, esittämisestä korkeimmillaan 5. Ja nyt mielenkiintoinen nuori suomalaisluistelija Sanna-Maija Viksteen. Asuu ja harjoittelee Champignyssä Ranskassa Pierre Trantin johdolla, ikää 18 vuotta. Varsin näyttävä, tyylikäs luistelija. Jos onnistuu, saattaa nousta varsin korkealle tässä kilpailussa. Sanna-Maija aloittaa kolmois Lutz kaksoistulppi yhdistelmällä tässä. Vaan ei onnistu, ja näin yhdistelmä jää tekemättä. Siitä tulee isot vähennykset, 0.4. Nyt pitää sitten taistella ja puristaa loppuun asti. Kaksoisaksel. Stalko sujuu virheittä. Tässä tuo ympyrä askel saa ja siinä kohtuullisen paljon kahden jalan askeleita, joita ihmettelen. Naisten lyhytohjelman elementteihin on tullut, liittyy nimenomaan tässä nähtyyn liukusarjaan, jossa kahden erilaisen vaaka-asennon lisäksi on tänä vuonna vaatimuksena siis 3 erilaista vaaka-asentoa. Hyvä blues, tämä Sanna-Maijan ohjelma. Harmillinen se yhdistelmän puuttuminen. Kaatuminen kolmoislutsin alastulossa ja näin yhdistelmä jäi kokonaan tekemättä. Kaksoisaksel ja Salkov, kolmoissalkov solohyppynä onnistuivat hyvin ja vaivattoman näköisesti. Kyllä, tuossa alkuvieryttelyn aikana Sanna-Maija onnistui ihan virheittä tuon yhdistelmänsä ja myös harjoituksissa, kun seurasin häntä, niin hän kohtuullisen tyylikkäästi selvitti usein miten tuon yhdistelmän, että tässä tuo mahdollinen ensimmäisen kilpailun jännitys näkyi, koska siinä virhe tuli. Mutta kokonaissuoritus oli hyvä, ilmaisullisesti minusta kypsynyt Sanna-Maija selkeästi ja erittäin kaunis luistelija. Toissa kaudella maailmanmestaruuskilpailuissa, junioreiden maailmanmestaruuskilpailuissa nimenomaan 17. Tässä lähtö akseliin, kaksoisaksel siis. Naisten kilpailussahan on mukana 3 suomalaisluistelijaa. Tässä ensimmäisessä ryhmässä Sanna-Maijan lisäksi Elina Kettunen ja koko ryhmän joukon 12 luistelijan ryhmän viimeisenä sitten etukäteen kovin luistelijamme eli Alisa Drey.